Vielä. We'll be taking on the ship now. We've been fighting the captain's air with stones from the captain. And these down so came yar. One fine wench. He be not even drunk. Sippo! Kamera vielä kerran, se ei nauhoittanut. Kävelyn metsässä. Ihan koko ajan. En halua paljastaa, mutta niin. Mikä se tietysti ne tukikohtavat, ne ei tiedä. Täällä niinku palvelee. Kuitenkin Eurooppa-hinnan mukavaa kuitenkin. Se on ylhäällä kannattaa. Hei, meneekö tuotiin Tampereelle? Se on Mun mielestä naiset vois lopettaa airsoftin, koska se on ainoa yksi niistä arvoisharrastuksista se ero on naisia. En mä tiedä, ne venäläiset naiset oli aika pelottavia. Ne oli silleen nättejä, ne oli ihan vitu. Alkoiko sinua ahista? Oli sellaista, kun tuli tiivismaljana eikä juoksi kohti sitä käsiä. Mahtavaa, ja sen jälkeen ne otti jonkun vitunmaisen. Ei vaan mitään 150 AEG ja on päällä. Mä oon kuullut. Viimeikin se, joka putossa oli muija.